Hei, mun nimi on Sentia. Mä oon lääkiksen 6. täällä Romaniassa Oradian yliopistolla. Millaista oli opiskella lääketiedettä Romaniassa? No suomalaisena se on aika iso kulttuuriero. Koulun suhteen niin paljon semmoista ulkoaopettelua ja siinä on se auktoriteettisyys. Eli Suomessa ollaan tasavertaisina sen opettaja-opiskelijadynamiikan kanssa ja täällä se opettaja on selkeä auktoriteetti, ollaan hiljaa ja läsnäolo on todella tärkeää. Hei kaikille, mun nimi on Anshuman Singh, mä oon tällä hetkellä Oradian yliopistossa ekalla vuodella. Olen aina halunnut opiskella lääketiedettä ja halusin opiskella englanniksi, jotta voisin miettiä uraa muuallakin Suomessa. Koitko, että opetus ei ollut riittävää Suomessa työskentelyyn? Mä koen, että siis ehdottomasti oli riittävä, ainakin käytännön ja teorian suhteen, melkein parempi, ainakin kliinisten keissejen kohdalta, koska Romaniassa se terveydenhuolto on ikävä kyllä vähän huonommalla skaalalla, ja mikä on sitten taas opiskelijoille eduksi, että nähdään sitten semmoisia aika kaameita keissejä, mitä Suomessa ei oikein ikinä näekään. Eli tämä on ainakin eduksi, ja siis opiskelu on aina semmoista itsensä hyväksi ja laajojen kokonaisuuksien osaaminen. Opiskelijan elämä on opiskelua suurimmaksi osaksi, no kadalai. Romaniassa pystyy opiskella kahviloissa sekä ravintoloissa ilman, että maksaa suuria summia. Elämä itse Romaniassa on tosi erilaista verrattuna Suomeen. Täällä on edullista. And the weather is amazing. Mä valitsin tutorkeskuksen sen takia, että se tarjoaa apua Suomessa vielä vähän tuntemattomampaan maahan hakuun. Ja sitten tuossa haun loppuvaiheessa, kun pitää käydä sitä paperisotaa, niin mä itse sain tosi suuren avun tuolta tutorkeskukselta. Tosiaan tutorikeskukselta sain kaikki tiedot sekä avut, mitä tarvitsin. Sain nopeasti tehokkaita neuvoja esim. Hakuprosessiin, asumiseen, matkustamiseen sekä kouluun itse. Kurssi toteutti omalla kohdalla kaiken, mitä se lupaskin. Sain suuren avun tuohon hakuprosessiin sekä sitten tosissaan myöskin ihan jo tähän tulevaan opiskeluun. Oliko helppo päästä töihin harjoitteluun Suomessa? Kyllä. Pitää ottaa reippaasti ylilääkäreihin ja ajoissa. Sitten saa melkein paikan kuin paikan. Jos on suosittu paikka, hae ajoissa. Joskus yli vuottakin aikaisemmin ja on myös rekrytointipalveluita nykyään, että se helpottaa. Olen ihan erittäin tyytyväinen, että valitsin tutorikeskuksen. Opetus oli tosi hyvää, ammattitaitoista sekä sitten ryhmässä opiskelu toi semmoista lisämotivaatiota tuohon opiskeluprosessiin. Oletko tyytyväinen tekemääsi päätökseen sekä saamaasi? Kyllä. Olisi pitänyt hakea paljon aikaisemmin suoraan sanottuna, mutta mulla oli näitä mun ennakkoluuloja, kuten monella on Romanian suhteen. Siis ihan turhaa, siis mun olisi pitänyt hakea aikaisemmin. Mä oon päässyt harjoittelemaan, mulla on jo työpaikka, jekkipaikka. Aivan ihana fiilis, että tässä se 6 vuotta on kohta päätöksessään ja olen kokenut, että olen ottanut kaiken irti, mitä tästä on saanut. Tosiaan olen todella tyytyväinen tekemääni päätökseen. Definitely the right choice for me.